No, hyvää heinäkuista maanantaita täältä Metro Manilasta Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Haluan nyt tässä videossa tai tällä videolla ottaa kantaa sotahistorioitsija Erkki Hautamäen Helsingissä muistaakseni toukokuussa 2010 pitämään esitelmään Talvi ja jatkosodan kielletty historia. Se on olemassa sekä useina videoleikkeinä, että sitten yhtenä, muistaakseni noin 3-tuntisena videoleikkeinä YouTubessa. Eli ne teistä mahdollisista tämän videon katsojista, jotka olette kiinnostuneita asiasta, voitte käydä katsomassa ja vertailemassa. Arvostan historioitsija Hautamäen pitkää kokemusta ja korkeaa koulutusta ja korkeaa ikää myöskin. En voi täysin yhtyä hänen näkemyksiinsä. Minun mielestäni, vaikka toki hänellä on yhtä paljon oikeus omiin näkemyksiinsä kuin minulla ja kenellä tahansa, esimerkiksi historiasta kiinnostuneilla henkilöillä, niin rohkenen sitten tuoda nämä näkemyseroni tällä videolla julkisuuteen ja sitten perustella myöskin niitä. Itse väitän jonkin verran asiasta tietäväni, koska olen yleisen historian maisteri ja historia- ja yhteiskuntaoppia olen oman arvioni mukaan yli 3 vuotta saanut opettaa. Ja historiasta olen ollut kiinnostunut aina 1980-luvulta asti. No, hän on sitä mieltä, että siis ilmeisesti sitä mieltä, että toinen maailmansota olisi voitu joko välttää tai lykätä, jos nämä länsivallat, erityisesti Britannia ja Ranska, olisivat suostuneet Hitlerin johtaman Natsi-Saksan vaatimuksiin. Tai sitten siitä olisi tullut sangen lyhyt sota, jos lokakuussa 1939 vain 5 viikkoa sodan alkamisen jälkeen Hitlerin tekemä tämä rauhan ehtojen tai rauhan tarjous olisi hyväksytty. Ja tulihan näitä rauhan tarjouksia muitakin. Erään sellaisen vei Britanniaan yksin sinne lentänyt Hitlerin varamies Rudolf Hess toukokuussa 1941. Eli Hitlerin kun väitti haluavansa rauhaa, paitsi että hän halusi sitten hyökätä ilman länsivaltojen vastahyökkäystä Neuvostoliittoon valloittaakseen armeijoidensa toimesta, mitä hän piti Saksan kansalle kuuluvana, historiallisesti kuuluvana ja rodullisinkin perustein kuuluvana niin sanottuna elintilana. Tämä asia ei toki ollut niin kuin aloittelevana historianopettajana lukuvuonna 2005-2006 rehellisesti väärässä olen, väitin oppilailleni erässä helsinkiläisessä yksityiskoulussa, että Hitler halusi ensin valloittaa koko Euroopan ja sitten koko maailman. Ei näin. Hän halusi valloittaa riittävästi maita, voidakseen olla varma siitä, että hän olisi turvallisesti maailman mahtavin hallitsija. Mutta siis kirjaimellisesti koko maailmaa hän ei halunnut valloittaa. Hän kyllä halusi valloittaa laajoja alueita Keski-, Pohjois- ja Itä-Aasiasta siinä mielessä, että halusi kukistaa Neuvostoliiton joko ihan kirjaimellisesti tai ainakin siinä määrin, että Neuvostoliitto olisi työnnetty varmasti Uralin itäpuolelle, siis Aasian puolelle. Ja halusi valloittaa osia Afrikasta, lähinnä Pohjois-Afrikan, sitten osia myöskin Lähi-idästä, eli Länsi-Aasiasta ja Etelä-Aasiasta. Itse asiassa eräs Intian tämän itsenäisyysliikkeen edustaja halusi Saksan siinä mielessä voittavan, että olisi lyönyt britit
tämä henkilö itse sitten sai surmansa vuonna 1945. Yritän tästä kirjasta löytää hänen nimensä. Ja sitten hän myöskin väitti, siis Hautamäki, että Britannia, varsinkin brittien pääministeriksi vuonna 1900, siis toukokuussa 1940, ensimmäistä kertaa kohonnut Winston Churchill tavallaan pakotti Hitlerin siihen sotaan, mutta toisaalta Hitler olisi voinut valita toisin. Hän olisi voinut koittaa käyttää rauhanomaisia keinoja. Ja se, mikä historioitsija Hautamäeltä jäi mainitsematta, oli se, että Hitlerillä oli taipumus rikkoa lupauksensa. Tässä pahassa taipumuksessa hän tietenkään ei ollut ensimmäinen eikä viimeinenkään poliittinen tai muu johtaja. Monilla johtajilla, ei vain poliittisilla johtajilla, on taipumus rikkoa lupauksensa enemmän tai vähemmän. Sitten hän väitti, että jos Puola olisi suostunut syksyllä 1938 tai keväällä 1939 Saksan sille tarjoamiin ehtoihin, tämän hyökkäämättömyyssopimuksen, joka oli solmittu tammikuussa 1934, pidentämisestä, niin oltaisiin voitu välttää tai ainakin lykätä Saksan ja Puolan välinen sota, joka sitten puhkesi ensimmäisenä syyskuuta 1939. Mutta Hitler oli jo tässä taistelun kirjassa ja sitten niin sanotussa salaisessa kirjassa, joka löydettiin ja julkaistiin vasta Hitlerin kuoleman tai itsemurhan jälkeen, ihan selkeästi ilmoittanut, että saksalaisten niin sanottuna arjalaisena germaanisena rotuna oli levittäydyttävä itään, slaavit oli raivattava pois tieltä, osittain heidät oli surmattava, osittain sitten orjuutettava tai karkoitettava. Ja paitsi slaaveja vastaan, niin saksalaisten tuli taistella myöskin erityisesti juutalaisia vastaan. Ja Puolahan oli slaavilainen valtio ja on sitä edelleenkin. Eli voidaan miettiä, että missä määrin Hitler edes halusi rauhanomaista ratkaisua Saksan ja Puolan välisiin rajakiistoihin. Missä määrin hän itse asiassa halusi petkuttaa Puolan hallitusta suostumaan sopimukseen, jota hän ei ilmeisesti aikonutkaan pitää. Hitlerhän alun perin esiintyi muka rauhaa rakastavana poliittisena johtajana, joka halusi tehdä Saksasta jälleen vauraan ja vahvan. Halusi koota Saksaan naapurimaiden saksankieliset vähemmistöt. Ja halusi tällä tavalla pönkittää kansojen itsemääräämisoikeutta. Mutta Hitler selvästi halusi useiden tai monien maiden kustannuksella tehdä Saksasta Euroopan ja maailman mahtavimman valtion. Jo vuonna 1935 hän sitten rikkoi erään tämän Versailles-rauhansopimuksen tärkeimmistä pykälistä, siis sen, että Saksassa ei saanut olla yleistä asevelvollisuutta, armeija piti rajoittaa 100 000 sotilaaseen, eikä Saksalla saanut tulla esimerkiksi sotilaslentokoneita eikä muutakaan semmoista raskasta joukkotuhoaseistusta. Hitler otti nimittäin käyttöön tämän yleisen asevelvollisuuden. Sitten keväällä 1936 hän miehitti Reininmaan ja alkoi uudelleen sitä sitten aseistaa ja linnoittaa, tai määräsi uudelleen aseistuksen ja linnoittamisen aloitettaviksi. Britit ja ranskalaiset tyytyivät lähinnä vain diplomaattisiin vastalauseisiin
eivät tehneet mitään konkreettista pysäyttääkseen Hitleriä. Puolan sotilasdiktaattori marsalkka Józef Piłsudski viimeisinä elinvuosinaan 1933-35 kyllä ainakin kerran ehdotti sitä, muistaakseni juuri vuonna 1933 tai 1934 hän ehdotti sitä Ranskalle, joka oli virallisesti Puolan liittolainen, että maat hyökkäisivät yhdessä Saksaan, koska silloin vielä Saksan armeija oli heikko. Niin, että Hitlerin nämä laajentumispyrkimykset voitaisiin nujertaa. Puolan ja Saksan rajahan oli silloin mutkitteleva, selvästi enemmän mutkitteleva kuin nyt. Nythän se on lähes suora pohjoisesta etelään ulottuva raja, Oder ja Neisse jokia pitkin. Silloin se mutkitteli paljon. Puola oli suunnilleen 200 kilometriä idempänä kuin se on nyt. Ja se oli suunnilleen neljäsosan suurempi, no 20-25% suurempi maapinta-alaltaan kuin se on nyt. Ja niin Piłsudski itse asiassa lisäsi tämän Danzigin vapaakaupunkisopimuksen vastaisesti Puolan tätä rajavartiojoukkoa siellä, joka oli sijoitettu Westerplatten Niemimaalle, koska hän halusi sitten osoittaa Hitlerille, että näin ei tule toimia. Kuitenkin tammikuussa 1934 Hitler lähetti edustajansa Varsovaan solmimaan tämän niin sanotun hyökkäämättömyyssopimuksen, jonka oli määrä olla voimassa 10 vuotta. Niin vuonna 1936 Hitler myöskin lähetti edustajansa Itävaltaan neuvottelemaan ja sitten sopimaan tämän Saksan ja Itävallan välisen sopimuksen. Siinä toisaalta Saksa lupasi kunnioittaa Itävallan täydellistä itsenäisyyttä ja koskemattomuutta. Toisaalta sitten Itävalta tunnusti olevansa saksalainen valtio ja lupasi ottaa tämän tosiasian huomioon suhteessaan Saksan kanssa. No, Itävallassahan oli jo ollut vuosia näitä kansallissosialisteja eli natseja. He olivat murhanneet tai ryhmä heistä oli murhannut Itävallan puolifasistisen, hartaasti katolisen ja katoliseen kirkkoon tukeutuva ja niin sanottua kristillistä säätyyhteiskuntaa kannattavan liittokanslerin eli pääministerin Engelbert Dollfussin tämän toimistossa heinäkuussa 1934. Silloin vielä Italian fasistinen diktaattori Benito Mussolini suhtautui sen verran epäilevästi Hitlerin näihin laajentumispyrkimyksiin, että hän jyrkästi tuomitsi Dollfussin murhan ja lupasi kannattaa Itävallan jatkuvaa itsenäisyyttä ja koskemattomuutta. Vuoteen 1936 mennessä kuitenkin hänen asemansa Hitleriin nähden oli sen verran heikentynyt, että hän vain pyysi Itävallan hallitusta hyväksymään tämän sopimuksen Saksan kanssa. Hitler, joka oli syntyjäin itävaltalainen ja oli itse asiassa asunut siinä maassa vuoteen 1913 asti, jolloin hän 24-vuotiaana nuorukaisena oli muuttanut Saksaan virallisen selityksen mukaan välttääkseen varusmiespalvelusta Itävalta-Unkarin armeijassa, niin oli jo pitkään halunnut liittää synnyinmaansa Saksaan. Ja itse asiassa monet itävaltalaiset olivat sitä mieltä, että rajusti kutistuneena alueeltaan Itävalta-Unkarihan oli ollut peräti yli 50 miljoonaa henkilöä käsittävä laaja keisarikunta Keski- ja Kaakkois-Euroopassa.
vuosina 1867–1918, jolloin se sitten oli hajonnut ensimmäisen maailmansodan loppuvaiheissa. Mutta Versailles'n rauhansopimus kesäkuussa 1919 nimenomaan oli vaatinut Saksaa tunnustamaan Itävallan täydellisen itsenäisyyden. Jo senkin takia haluttiin, aika monet itävaltalaiset halusivat liittymistä Saksaan, että he katsovat, ettei Itävallalla olisi muuten mahdollisuuksia säilyä mitenkään merkittävänä itsenäisenä valtiona, jo senkin takia, että sen pääkaupunki Wien oli suhteettoman suuri. Ja pitkin 1920-lukua ja aina vuoteen 1934 asti, jolloin oli sen vuoden helmikuussa lyhyt sisällissota Itävallassa, niin käytiin tällaista niin sanottua asemasotaa oikeistolaisen kristillissosiaalisen puolueen ja sitten sosiaalidemokraattien välillä. Et liittokansleri eli pääministeri oli vuoroin kristillissosiaali, vuoroin sitten joskus sosiaalidemokraatti. Dollfuss oli vuonna 1932 ylennyt Itävallan liittokansleriksi, ja hän oli sitten vuonna 1933 käytännössä julistautunut diktaattoriksi, kun Itävallan liittoparlamentin alahuone, siis kansallisneuvosto, ei pystynyt lopettamaan tätä istuntoaan. Nimittäin sekä sen puhemies että kaksi varapuhemiestä olivat eronneet viroistaan voidakseen äänestää tavallisina kansanedustajina sen kansallisneuvoston istunnossa. Ja sitten Dollfussin seuraajaksi nimitettiin Kurt von Schuschnigg, joka yritti epätoivoisesti puolustaa pienen Itävallan itsenäisyyttä. No, maaliskuun alkupuolella muutamassa päivässä Itävalta menetti sen itsenäisyytensä. Hitler kutsui Bayerissa sijaitsevaan vuoristohuvilaansa Berchtesgadeniin tämän von Schuschnigin, ja säikäytti tämän sitten raivoamalla siitä, että Itävallassa vainottiin natseja, eikä heidän annettu olla hallituksessa, vaikka heillä oli huomattava kannatus. Ja näin todellakin oli, erityisesti nuorten keskuudessa. Ja hän sitten uhkasi yllättäen hyökätä Itävaltaan, jos natsit eivät pääsisi Itävallan hallitukseen. Von Schuschnigg taipui tähän muutaman päivän harkinnan jälkeen. Hän oli ennen ilmeisesti tuota tapaamista jo ehtinyt julkisesti ilmoittaa kansanäänestyksen, jossa kysyttiin, että kannattaako itsenäistä kristillistä saksalaista Itävallan liittovaltiota. Ja siinä kansanäänestyksessä äänioikeus olisi ollut vain 24 vuotta täyttäneillä. Tämä oli taktinen veto von Schuschnigin taholta, koska nimenomaan nuorten keskuudessa Itävallan natseilla oli huomattavan laaja kannatus. No sitten tosiaan Itävalta miehitettiin. Von Schuschnigg taipui ensin, sitten epäröinnin jälkeen liittopresidentti Wilhelm Miklas taipui myös. Ja sitten oli tämä näytös, kansanäänestys, jonka mukaan lähes kaikki äänestykseen osallistuneet sen niin Saksassa kuin Itävallassakin kannattivat sitä, että Saksa oli liittänyt Itävallan alueisiinsa. Vaikka vain joitain päiviä aikaisemmin Hitler väitti, että jos von Schuschnigg suostuisi näihin vaatimuksiin, hän itse asiassa vahvistaisi tai pidentäisi sitä vuoden 1936
Saksan ja Itävallan välistä sopimusta, jonka nimenomaan oli tarkoitus ainakin virallisesti turvata Itävallan itsenäisyys. No, sen jälkeen kun Itävalta oli liitetty Saksaan, se muutettiin nimeltään Ostmarkiksi, eli Itämaaksi, niin Saksalla ja Italialla oli yhteinen raja. Ja se tarkoitti sitä, että tarvittaessa Hitler saattoi lähettää armeijansa länsislaavilaisen valtion, Tšekoslovakian kimppuun, niin lännestä, pohjoisesta kuin etelästäkin. Tšekoslovakialla oli selvästi nykyaikaisemmin aseistettu armeija kuin esimerkiksi Puolalla. Eli jos sotilaskarkuruutta ei olisi esiintynyt ja jos armeija olisi urhollisesti taistellut loppuun saakka, niin se olisi voinut jopa kuukausia todennäköisesti vastustaa Natsi-Saksan armeijoita, jos ei muuten, niin ainakin sissisodalla vaikkapa näillä Böhmin eli Länsi-Tšekoslovakian tai nykyisen Tšekin tasavallan länsiosan vuorilla. Ja sitä paitsi, jos se olisi saanut sopimuksensa mukaan, liittosopimuksensa mukaan tukea Ranskalta, niin se olisi saattanut ehkä jopa vuodenkin pitää puoliaan Natsi-Saksaa vastaan. Hitler kuitenkin käytti hyväkseen ulkonaisesti melko vakaassa ja lujasti kansanvaltaisessa eli demokraattisessa Tšekoslovakiassa pinnan alla olevia jännitteitä. Ensinnäkin Tšekoslovakian kaksi ensimmäistä presidenttiä, Tomáš Masaryk ja Edvard Beneš, kannattivat lujasti näkemystä, jonka mukaan tšekit ja slovakit olivat itse asiassa saman yhteisen kansan kaksi heimoa. Nykyäänhän tällaista käsitystä ei yleensä tueta. Ei senkään takia, että Tšekin tasavalta ja Slovakia ovat kaksi erillistä valtiota ja niiden kielet, vaikka ne ovat periaatteessa keskenään ymmärrettäviä, ovat kuitenkin jonkin verran erilaisia. Mutta tämä siitä. No siis Tšekoslovakian suurin kansallinen vähemmistö olivat nämä slovakit. Toiseksi suurin kansallinen vähemmistö olivat niin sanotut sudeettisaksalaiset, jotka asuivat lähinnä Tšekoslovakian läntisillä raja-alueilla, eli niin sanotussa sudeettimaassa. Heitä oli yli 20% väestöstä. Parhaimmillaan yli 23%. Kun taas Tšekoslovakian pohjois- tai pitäisikö sanoa koillisnaapurissa Puolassa saksalaisia oli vuoden 1926 väestölaskennassa oliko 4%, mutta sitten toisen maailmansodan puhjetessa enää vain reilut 2%, koska niin monet Puolan saksalaisen vähemmistön jäsenet sitten muuttivat vähitellen Saksaan. No, joskin oli jännitteitä tšekkien ja sudeettisaksalaisten välillä. Yksi jännitteen aihe oli se, että sudeettisaksalaisten piti luovuttaa tunniksi viikossa, jos oikein muistan eräästä Wikipedia-artikkelista, esimerkiksi teatterinsa, tai ainakin teatterinsa tšekkien käyttöön. Ja yksi kahnauksen aihe johtui kielestä. Et vaikka monet sudeettisaksalaiset osasivat ainakin auttavasti tai jonkin verran tšekkiä, ja monet tšekit osasivat ainakin auttavasti tai jonkin verran saksaa, niin saksaa ei julistettu edes virallisesti vähemmistökieleksi, vaan tšekin kieli oli ainoa virallinen kieli Tšekoslovakiassa silloin ensimmäisen ja toisen maailmansodan välillä. Jo vuoden 1935 eduskuntavaaleissa tämä sudeettisaksalainen puolue oli kohonnut suurimmaksi puolueeksi Tšekoslovakian parlamentin alahuoneessa, joskin sillä oli vain 15% alahuoneen jäsenistä, mikä tietysti osoitti sitä, että Tšekoslovakian puoluekenttä oli sangen sirpaleinen. Hallitukseen se ei kuitenkaan päässyt. Huolestuttavaa oli se, että
Se sai muistaakseni yli 2/3 näiden saksankielisten puolueiden kansanedustajamäärästä ainakin Itävallan eduskunnan alahuoneessa. Konrad Henlein oli sen johtaja ja sitten puoluetta rahoitettiin Natsi-Saksasta ja Hitler yllytti Henleinia sitten järjestämään mielenosoituksia ja sitten sellaisia välikohtauksia, jotka saisivat Tšekkoslovakian lähettämään sotilaitaan Sudettimaahan, että sitten Henlein voisi teeskennellä viatonta uhria ja väittää, että ihan tarpeettomasti mukaan Tšekkoslovakia lähetti näitä sotajoukkojaan sinne Sudettimaahan valvomaan järjestystä. Eli suunnilleen maalis-huhtikuusta 1938 lähtien näitä levottomuuksia oli. Tšekkoslovakia pani armeijansa osittain liikekannalle, siis osittain mobilisoi sen. Ja useita kuukausia oli tällainen jännitystila. Syyskuussa Britannian pääministeri Neville Chamberlain, joka halveksivasti puhui Britannian parlamentin alahuoneessa tästä Tšekoslovakian ja Saksan välisestä riidasta, että miten kauheaa ja mielikuvituksellista olisi se, että me olisimme, tai että meidän pitäisi mennä niin kuin väestön suojiin ja pitää kaasunaamareita sen takia, että kaukaisessa maassa on riita kansojen välillä, joista me emme tiedä yhtään mitään. No huonosti pääministeri Chamberlain näytti lukeneen Euroopan historiaa. No ensinnäkään Tšekkoslovakia ei ollut mikään hirvittävän kaukainen maa edes Euroopan mittapuilla Britanniasta. Ja toiseksi hänen nyt varmasti yliopistokoulutuksen saaneena piti olla edes jotenkin tietoinen niin saksalaisista kuin tšekeistä. Että tämä nyt oli vähän semmoista insulaarista eli saarellista ajattelua, joka on ollut Britannialle aika ajoin tyypillistä, vaikka se ei tietenkään ole pelkästään Britanniaan rajoittuva. Esimerkiksi Yhdysvalloissa on ollut tämä eristäytymispolitiikka tai ajattelu, niin sanottu isolationismi, ajoittain sangen suosittua, ja joidenkin mielestä se on osittain nytkin suosittua presidentti Trumpin ja hänen kannattajiensa ansiosta. No joka tapauksessa syyskuussa 1938 oltiin jo siinä pisteessä, että Saksa uhkaili Tšekoslovakiaa hyökkäyksellä. Britannian pääministeri Chamberlain ja Ranskan pääministeri Édouard Daladier molemmat olivat niin sanotun myöntyväisyys- tai myönnytyspolitiikan eli appeasementin kannattajia ja halusivat melkein hinnalla millä hyvänsä estää uuden suursodan puhkeamisen, uuden maailmansodan puhkeamisen. Ja niinpä he sitten taipuivat syyskuun lopussa 1938 niin sanottuun Münchenin sopimukseen. Tšekoslovakiaa nöyryytettiin sillä tavalla, että sen edustajia ei edes kutsuttu sinne. Mukana olivat Hitlerin, Chamberlainin ja Daladieren sekä heidän avustajiensa lisäksi myös Mussolini ja Italian ulkoministeri Galeazzo Ciano. Ja tässä sopimuksessa, jonka Hitler 5,5 kuukautta myöhemmin, eli 15. maaliskuuta 1939 rikkoi, Hitler lupasi, ettei hän enää Euroopassa vaatisi mitään muita alueita saatuaan Sudeettimaan liitetyksi Saksaan. Aluksi näytti siltä, että Hitler tyytyisi siihen Sudeettimaahan. Tšekoslovakia yritti mielistellä Saksaa sillä, että se käytännössä lakkautti vuoden 1920 demokraattisen perustuslain, kokosi lukuisat puolueensa kahteen leiriin, jotka neuvottelivat keskenään kansalliseen leiriin ja työväenleiriin, ja herjasi demokratiaa julkisessa propagandassa. Tšekoslovakian hallitus ja
parlamentti myös päättivät muuttaa maan liittotasavallaksi, antaen Slovakialle ja sitten Karpaatto-Rutenialle itsehallinnon. Puola oli ottanut niin sanotun Ciesinin tai Zaolzien alueen Tšekkoslovakialta silloin lokakuussa 1938. Vain vähäisiä rajataisteluja käytiin, muuten rauhanomaisesti Saksa pystyi miehittämään Sudettimaan. No, maaliskuun alkupuolella 1939 Saksa sitten kutsui Tšekkoslovakian iäkkään ja sairaaloisen presidentin Emil Hahan Berchtesgadeniin. Ja Haha sai kokea saman kohtelun kuin vuotta aikaisemmin von Schuschnigg. Eli Hitler raivosi ja uhkasi miehittää verisesti Tšekkoslovakian jäljellä olevat osat, jos Haha ei suostuisi siihen, että Tšekkoslovakia rauhanomaisesti luopuu itsenäisyydestään ja liittyy Saksaan. Haha suostui siihen. Slovakialle annettiin sikäläisten kansallismielisten mielistelyksi tämä nimellinen itsenäisyys. Romania miehitti sitten tämä Karpaatto-Rutenian. Ja Tšekkoslovakian tultua käytännössä kokonaan Saksan miehittämäksi, paitsi sitä Karpaatto-Ruteniaa, niin Puolan tämä sotilaallinen asema selvästi heikkeni. Puolaan voitiin hyökätä niin lännestä, pohjoisesta eli Itä-Preussista kuin sitten etelästä eli Slovakiasta. Puolaa Saksa oli ensin houkutellut syksyllä 1938 siten, että jos Puola suostuisi siihen, että Danzigin vapaakaupunki liitettäisiin Saksaan ja Saksa saisi rakentaa maantien ja rautatien Puolan käytävän halki Itä-Preussiin ja nämä liikenneväylät kuuluisivat sitten Saksaan, niin Puola saisi alueita Valko-Venäjältä ja Ukrainasta ja sitten pidennettäisiin, oliko se 25 vuoteen tämä Puolan ja Saksan hyökkäämättömyyssopimus, mutta Puolan hallitus, jonka johtava ministeri oli ulkoministeri Józef Beck, hyvillä perusteilla tai painavilla perusteilla epäili, että Hitler ei todella tarkoittanutkaan pitää näitä lupauksia ja kieltäytyi tästä. Samoin Beck teki tammikuussa 1939, vaikka hän ei suoraan kieltäytynyt, hän kuitenkin antoi ymmärtää, että suurin osa puolalaisista vastustaisi tätä jo senkin takia, että Danzigin kautta kulki suuri osa tai suurin osa Puolan ulkomaankaupasta, vähäisempi osa Gdynian satamakaupungin kautta. No, huhtikuussa 1939 Saksa sitten irtisanoi Puolan kanssa tekemänsä hyökkäämättömyyssopimuksia ja alkoi valmistella hyökkäystä Puolaan. Jo ennen sitä Saksa oli pakottanut pienen Liettuan uhkavaatimuksella luovuttamaan Memelin joen ranta- ja suistoalueen itselleen. Ja sitten Italia oli alkanut miehittää pientä Albaniaa. Ja sitten toukokuussa 1939 Saksa ja Italia tekivät lujan sotilas- ja talousliiton niin sanotun teräsopimuksen. Ja toisen maailmansodan valmistelut olivat kaiken aikaa käynnissä. Britannia ja Ranska olivat ehtineet siinä vaiheessa jo luvata muodollisesti turvata Puolan itsenäisyyden ja koskemattomuuden myöskin Romania ja Kreikan käytännössä. Ne eivät noudattaneet näitä lupauksia. Sitten pitkin kesää 1939 oli tätä diplomaattista kanssakäymistä. Britannia ja Ranska neuvottelivat liittosopimuksesta Neuvostoliiton kanssa, joka olisi saanut Saksan saarretuksi, mutta se ei onnistunut. Oli liian paljon näitä aatteellisia poliittisia ennakkoluuloja, sitä paitsi Puola teki selväksi jo ulkoministerinsä välityksellä, että Puola ei suostuisi ensinnäkään luovuttamaan alueita
itäisiä alueitaan Neuvostoliitolla, eikä myöskään suostuisi siihen, että Neuvostoliitto mahdollisen sodan uhatessa tai sattuessa niin, tai puhjetessa saisi luvan ylittää Puolan itärajaa edes virallisesti turvatakseen Puolan itsenäisyyttä. Ja sitten lopulta nämä brittien, ranskalaisten ja neuvostoliittolaisten neuvottelut päättyvät tuloksettomina elokuussa 1939. Elokuun 17. päivänä sinä vuonna joko Saksa tai Puola tai kenties molemmat maat yhdessä sulkivat maiden välisen rajaliikenteen Ylä-Schlesiassa, joka oli jaettu silloin Saksan ja Puolan kesken, koska siellä oli jatkuvia välikohtauksia rajalla. Ja 23. elokuuta 1939 Saksa ja Neuvostoliitto molemmat aikaa voittaakseen ja sitten kootakseen voimia lopulliseen välien selvittelyynsä solmivat tämän hyökkäämättömyyssopimuksen, jonka salaisessa lisäpöytäkirjassa Puola sitten jaettiin alun perin myös Liettua. Ja Liettuan piti kuulua Saksan etupiiriin, mutta tämän Puolan valtauksen jälkeen syys-lokakuun vaihteessa 1939 se siirrettiin Neuvostoliiton etupiiriin. Alun perinkin Romanian koillisosassa sijaitseva Bessarabian maakunta ja sitten Latvia, Viro ja Suomi kuuluvat Neuvostoliiton etupiiriin. On totta, että Hitler teki useampia rauhantarjouksia näille liittoutuneille, mutta liittoutuneet eivät luottaneet riittävästi, tai heidän johtajansa, kuten Winston Churchill ja Charles de Gaulle ja Franklin Roosevelt, eivät luottaneet riittävästi Hitlerin lupauksiin. Jo perustellen asiaa sillä, miten Hitler oli nämä aikaisemmat lupauksensa rikkonut tai niitä vesittänyt. Ja vaikka Hitler sitten liittoutui Suomen kanssa kesäkuussa 1941 ja sen vuoden marraskuussa Suomi sitten liittyy tähän Kominternin eli kansainväliseen kommunististen puolueiden järjestön vastaiseen sopimukseen, niin ajoittain Hitler hieman kiristi Suomea lykkäämällä tai ajoittain lopettamalla näitä viljaa asetoimituksia. Ja sitten kesäkuussa 1944 hän lähetti ulkoministerinsä von Ribbentropin Suomeen painostaakseen Suomea solmimaan liittosopimuksen Saksan kanssa ja lupasi sitten Suomelle lisää viljaa ja aseita. Suomihan parhaillaan kamppaili itsenäisyytensä säilyttämisestä Neuvostoliiton rajun suurhyökkäyksen takia, oli juuri menettänyt Viipurinkin. Ja Hitler sitten hyväksyi presidentti Risto Rytin omassa nimissään tekemän saksankielisen tai kirjoittaman saksankielisen kirjeen, jossa Rytin vakuutti, että niin kauan kuin hän olisi presidenttinä, Suomi ei aloittaisi rauhanneuvotteluja Neuvostoliiton kanssa ilman Saksan lupaa. Mutta koska se oli vain yksityinen sitoumus, jota ei oltu hyväksytty hallituksessa eikä eduskunnassa, niin Rytin seuraaja presidenttinä oli marsalkka Mannerheim katsoi, että se ei enää sitoutunut häntä. Ja niinpä sitten syyskuun alkupäivänä 1944 Suomi katkaisi suhteensa Saksaan ja hyväksyi aselevon Neuvostoliiton kanssa ja sen jälkeen sitten lähetti pääministeri Antti Haxellin johtaman rauhanvaltuuskunnan Moskovaan. Ja siinä pani merkille, että historioitsija Hautamäki sanoi, että hän ei ota sitten kantaa tähän holokaustiin, eli juutalaisten joukkomurhaan. Minä voisin sanoa, että on helppo olla ottamatta kantaa siihen, kun se ei todennäköisesti häntä itseään henkilökohtaisesti koskettanut. Hän Wikipedian mukaan syntyi vuonna 1930. Ja siis Suomen historiassa ei ole ollut mitään yhtä veristä kansanmurhaa, vaikka voidaan sanoa kyllä, että ison vihan aikaiset
murhat nousevat lähimmäksi sitä. Ja sitten tietysti Inkerin suomalaisten surmaaminen 1930- ja 40-luvulla. Mutta jos yhtä järjestelmällisesti oltaisiin noin puolet Suomen asukkaista surmattu, kuin sitten noin puolet Euroopan juutalaista surmattiin siinä holokaustissa, niin se olisi tarkoittanut sitä, että lähes 2 miljoonaa Suomen asukasta olisi surmattu, koska Suomen väkiluku oli jotain 3,8 miljoonaa toisen maailmansodan aikana. Eli tässä nyt olen lyhyesti koettanut perustella sitä, että miksi en voi täysin yhtyä sotahistorioitsija Hautamäen näkemyksiin, vaikka ne ovat sinänsä arvokkaita ja laajentavat tätä näkökulmaa toiseen maailmansotaan. Se on kyllä varma, että yksikään osapuoli, yksikään suuri maa, joka taisteli toisessa maailmansodassa, olipa sitten kyseessä Saksa, Italia, Unkari, Romania, Bulgaria tai siis merkittävä maa, niin myöskin Suomi, tai Slovakia, tai Neuvostoliitto, tai sitten Kanada, Iso-Britannia, Ranska, Yhdysvallat ja niin edelleen. Ei voinut sanoa, eikä, tai Japani, ei voinut sanoa, eikä voikaan sanoa, ollensa täysin syytön siviileihin kohdistuneisiin hyökkäyksiin ja surmiin, ainakin sitten lentopommitusten muodossa. Ja Suomellakin oli eräänlaisia keskitysleirejä Itä-Karjalassa silloin 1941 tai 1942-43 tai 4. Mutta siinä olen niin kuin eri mieltä Hautamäen näkökulman kanssa, että se on ottaen huomioon hänen vuosikymmenten pituisen historioitsijan kokemuksensa ja koulutuksensa ennen sitä, että se on liian kapea, liian vinoutunut, liian saksalaismyönteinen. Että se, että hän jättää niin kuin huomioimatta nämä saksalaisten tekemät suuret veriteot, vaikka niin kuin sanoin, monet muutkin maat syyllistyvät ainakin jollain tavalla vastaaviin veritekoihin. Se, että niin kuin hän jättää huomioimatta sen, että Hitler usein rikkoi tai vesitti tekemänsä lupaukset. Ja tietysti se myöskin, että hän niin kuin jättää huomioimatta myöskin sen, että kuinka uskottavia nämä niin sanotut rauhantarjoukset todella olivat. Se rauhantarjous, jonka Hess vei sitten mukanaan Britanniaan toukokuussa 1941, tiivistettynä sisälsi kaksi lupausta. Ensinnäkin Saksa solmisi rauhan länsivaltojen kanssa. Toiseksi Saksa vetäisi joukkonsa pois Länsi-Euroopasta, mutta ehtona oli se, että sitten nämä länsivallat, Britannia, Ranska, no Yhdysvallat oli silloin nimellisesti vielä puolueetoja, oli sitä aina siihen asti, kunnes joulukuun alkupuolella 1941 Pearl Harboriin tehtiin japanilaisten ilmahyökkäys ja USA liittyi sotaan, että nämä länsivallat antaisivat sitten Saksalle vapaat kädet sotia Neuvostoliittoa vastaan. Ja oli niin kuin tällainen voimatasapainoajattelu. Länsivallat senkään takia eivät halunneet antaa Saksalle tavallaan periksi, että ne eivät halunneet Saksan tulevan liian vahvaksi Euroopassa. Et Bismarck oli aikoinaan 1870- ja 80-luvulla sen verran valtio viisas, että hän ei yrittänytkään tehdä Saksasta liian vahvaa valtiota. Ja toisaalta, ja hän myöskin kerran, tämä on eräästä amerikkalaisesta yliopiston maailmanhistorian oppikirjasta muistamani lause. Eli tämä Bismarck alun perin, tai siis ei periaatteessa pitänyt siirtomaiden haalimisesta. Hän itse asiassa piti sitä roskana, mutta hän sanoi, että vaaleja varten Saksan piti
laajentaa siirtomaavaltaansa. Siis hän oli sen verran todellisuuden tajuinen poliitikko, että hän tiesi, että äänestäjien suosio piti jollain tavalla säilyttää, vaikka silloin Saksassa liitto tai tämä keisarikunnan hallitus ei ollut vastuussa valtiopäiville. Eli toivottavasti tämä nyt antaa jonkinlaisia näkökulmia siihen, mitä todella tapahtui silloin toiseen maailmansotaan johtaneina vuosina sitten sen aikana. Näkemiin ja kuulemiin.